Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin taas. Me nyt on taas twistillä vaihteeksi. Ja twisti, jonka mä oon valinnut, on vahvin pelaaja Foodraft. Jo aika simppeli twisti, en oikein tätä tekee, mutta kuitenkin mennään tällä kertaa. Moni tätä ehdottanut ja niin kuin nyt tehdään tää ja... Joo, ei siinä. Pistä tähän videon tykkäys, jos sä oot noin heikompi kuin Akin Fenua. Ja jos sä et tykännyt, kerro kommenteissa, että miksi sä oot muka vahvempi kuin Akin Fenua. Niin kuin ootko se muka oikeesti. Tilaa kanava, sä oot vielä uusi täällä, tästä lähtee. Koko Foodraft soitosta videon, niin ei pointsa, coinsilla sittenkin. Ja koko Foodraft soitosta videon kuvauksesi joo totta kai. Jos missä viime jakson, missä muuten on aika mielenkiintoinen tilanne, tietää, niin tsekkaa se. Kyllä, mutta tässä on kuitenkin päivän format, mikä olisi vahva formation. Mun mielestä vahva formation in-game on niinku 4-3-1-2, joten mennään sillä myöskin teeman mukaisesti. Ja sitten kapteeni ja striker rolle, olisiko se näistä vahvimpia? Taitaa muuten olla, tsekataan vielä ehkä strengthin mukaan niinku mennään näissä. Eli Ronaldon strength on 91, sitten 62, 84 crossi, se on kakkonen tällä hetkellä ja... Koreska 68, joo, ihan selkeästi niinku rolle on vahvi, joten joo, aika hyvä aloitus, Festival Football 98 striker niinku Ronaldo, et ei voi pistää, tai ei voi niinku valittaa, että ei mennä fysiikasta, sillä mennään nyt niinku strengthillä nimenomaan, niinku in-game statsina, kyllä. Ja sitten toinen strikeri, boom boom boom, Ezekiel Podolski, Jesus Icardi, veikkaista Icardi on näistä vahvia, mutta voidaan vielä tsiikata. Mä et oikeastaan, niin mä aina veikkaan, että kukaan niinku vahvin, jos mä veikkaan väärin, niin se on sitten rip, ei voi mitään, niinku, niin, katsotaan. Mut kuitenkin näistä vahvin on, venatkaa, laitetaan tätä alusta asti liikkeelle, sitten strength, elikkä, joo, Icardi on vahvin, ei ollut mikään kovinkaan iso yllätys. Kuitenkin totskortti ja näin, ja sitten Camia, mä veikkaan, että näistä vahvin on, nyt on pahempi. Mä heitän hatusta, että se on toi Jachiki tuolla oikealla. Mä en tiedä. Ei ku, se on itse Scream Özil sittenkin. Mä veikkaan, että se on Özil. Joo, katsotaas. Elikkä Fernandes, 73, 66, 63. Özilillä on 80 ja tää kaveri on... Joo, veikkasin oikein. Scream Özil. Mä tiedän, että täällä on niinku enemmän strengthia kuin mitä normi Özilillä, joten... Sen takia sitä veikkasin ja oikein meni. Tähän myös on kaikki mennyt oikein. Ja ihan ok niinku pelaaja, niinku Icardi, Rolle ja Özil. Sä olet vaan niinku kukaan ei linkkaa toisiinsa. Se on pieni heikko kohta totta kai, mutta... Muuten ei mikään hassumpi aloitus, kuitenkin twistillä tehdään sitten. Täältä vahvin on, veikkaisin Rakititsia, mutta en ole kyllä varma. En ole kyllä varma, että mikä sen strength on, mutta katsotaan. Sen takia me täällä ollaan ja tsiikaillaan. Eli Iturraspe 80, sekin on ihan ok. Voi jopa voittaa periaatteessa, tai Paulinho 73 Alfarailla, Rakitits, se on vaan 68, okei. No nyt meni eka penkialle niin kuin reilusti. En mä tiedä, että Rakitits on näin heikko, niin kuin tämän FOF-korttikin, mutta okei. Olin ihan täysin väärässä. Ja Paulinjula on, joo, eli vahvin näistä on sitten Iturraspe. No onko se lalikalinkki rolla, jos ei mitään muuta. Ei muuta, mikä ideaali pelaa, mutta kuitenkin. Toka CM täältä vahvin on, nyt on paha. Näistä kukaan ei mitenkään älyttömän vahva kyllä. Nyt on paha, ei mitään hajua oikeesti, mutta pakko veikata joku. Mä heitän Alaban. Joo, sovitaan Alaba, mutta katsotaan. 65, 60, Alaba on 70. Okei, tämmöis vahvin kuitenkin vielä. Sitten, Wijnaldum 71, ai että! Yhdellä ohittaa Alaban, ja 75 on koke. Eli koke on kuitenkin vahvin näistä. Okei, lisää laliikaa. Tosten tosissaan ollut todellakaan varma, joten... Niin, mutta sitten, täältä on Ture vahvin. Turella, eikö se ole 99 strength kuitenkin? Kyllä. Voidaan mennä muutkin, että näette vaan, että tämä huijaa, mutta siis kuitenkin 99, 75, 61, 74, 75, joo. Elikkä, kuningas, Festival of Football, ja Ture. Ja, on kyllä mielenkiintoinen CM. 83 pace on heikoin, 95 physical party on kyllä tähän twistiin niin, niin ideaali pelaaja kuin ollaan ja voi niin kuin ikoninen pelaaja ja Ture, vieläpä sen paras kortti, mitä tässä pelissä löytyy. Tältä vahvin on Bale, on aika varma siitä, Balein strength on 83. Tässä jos Marcelokin voi antaa hyvän kilpailun, kyllä katsotaan, eli Marcelo, tismalleen sama, tosi tiukka matchupi. Sitten mennään physicalilla, jos on niin kuin strength tasan, elikkä joo, kummalla on parempi physical? Se on Marcelo, siis Marcelo valitaan täältä, okei, eli, no joo, kelpaa tääkin, Marcelo 86 physical, tykkään kyllä tästä LV Bailistäkin tosi paljon, mutta mennään nyt Marcelo kuitenkin twistin takia, eikä toika niinku huono vaihtoehto missään nimessä. Vaihdetaan nyt vähän silleen, että otetaan tonne vasemmalle laliika, ja noin, niin tulee, itseasiassa toi, tää venatkaa, mitä se oli parempi? Se oli, eikö se ollut 49 jossain vaiheessa, oliko se tälle päin, ei venat, oliko se 49 jossain vaiheessa chemistry? Hetkone, venatkaa. En mä tiedä, pidetään nyt tälleen. Kuitenkin tää tästä muokkaantuu. No, nyt se onkin 4-6. En mä tiedä, onko se 4-6. Ehkä mä näin harhoja tyyliin. Täältä vahvin on Grandqvist, väittäisin näin. Tsekataan. En oo,
En muuten tiedä. Tää voi olla tyyli joku aika vahva tää Toloi. Itse mä veikkaan sitäkin Toloi. Katsotaan, onko mä oikeassa. Eli 90 deliktilöpä. Sekin on aika korkea kyllä. Toloi on vaan 80. Okei, penki alle meni. Grand Fist 86. Kumpikas on oikein kuitenkaan. Eli vahvin on oikeastaan Delict. Tää on kova toppari statsien puolesta, mutta ei kyllä linkkaa mitenkään, mikä on vähän sääli, mutta ei siinä. Twisti on twisti. Ja nyt tähän joku vielä parempi toppari. Emboji. Syle. Okei, Syle on ainakin vahva, sen mä tiedän. Totshihan voi olla myöskin vahva. Veikataan nyt jompikumpi. Veikataan Syle. Ja tääkin, ja sittenkin Emboji. Katsoo fysikalleen, se on pakko. Ei ole pakko olla, mutta katsotaan kuitenkin. Tän strength on 94. Sylellä 94 niin ikään, eli tasapeli on siellä. Ja sitten, mites tää Totsi? 75 vaan, eli se ei ollut kovinkaan vahva itse asiassa. Eli näistä parempi fysikal on Emboji, joten se mennään. Ai vitsit. Belgia liikaa ja Senegal maana. Linkit 0-2. Jos tulee Tots Koulibaly, se olisi muuten ensinnäkin niinku twistiposta ideaalitoppari, kun 99 strength ja näin. Ja linkki myöskin tähän. Se voi tulla, aika harva näkee draftissa, mutta kuitenkin RP:ksi. Mä veikkaan, että vahvin on täältä, sanotaan Kyle Walker. Tsiikataan. Elikkä 81 löytyy tätä Svenssonilta. City Bell on 75-74. Itseasiassa vahvin on näistä tää Svensson, kyllä. Eli Inform Svensson, alakerta on kyllä niinku ilman mitään linkkiä, tai toivottavasti auttaa, toi on +3, mutta siis silti aika heikot linkit toistaiseksi, ja Veskalla me mennään sitten, mikä olisi muuten täältä? Noista mikään ei oikein vastaa voimaa suoraan, tai kovinkaan hyvin. Mennään tuolla niinku tuolla positioningin, koska se on niinku tuossa fysikaalin kohdalla, koska emme keksi tähän niinku mitään muutakaan järkevämpää, joten täältä sitten valinnaksi päätyy sitten Trapia. Sekä olisi hieno juttu, sekä ei linkkaa mitenkään. Okei, lavaus valittu, meillä on nyt Kemi vaan 62, rating on 90, se on hyvä. Meillä on täällä hyviä pelaajia, hyökkäys on hyvä, paitsi Kemi tietenkin. Ture on ihan mahtava nähdä tässä draftissa, mutta niin kuin on tässä vielä parannettavaa varaa ja paljon. Sitten toista veskaa, tätä tuota hyviä ja kenellä on korkein position, se on Buffon, eli sitten valitaan vaan Gianluigi Buffon. Tää PSG-versio, heitetään se maali ennemmin kuin Trap, 2 PSG-veskaa, jippika jei. Sitten vaihtopuolustaja Augustin, veikkaan että Valencia on vahvin, eikä se aika selvä peli, eli täältä löytyy 77 strengthiä, 67, 47, Valencia 92, dominoi. Dominoi tätä skabaa ja tervetuloa Valencia avaukseen. Tää on kova kortti ja linkki Tureen. Tässä on kaksi kunnon niin kuin physical beast, jos olen sanonut, toisella 95, toisella 92, kyllä, kiitos. Ja sitten toka vaihtopuolustaja ja täältä vahvin on, mä veikkaan että se on Lukas Piszczek. Koska Albal on kova fysikaala, mutta sen strength on vissi silti semmi matala, että tuota tsiikataan, että Bainesin strength on sitten 64, Piszczek 79 ja Piszczek viekoskapanne kyllä vain. Elikkä sieltä Dortmundin lightbacki, uskollinen kaveri Dortmundillekin, että niinku ollut siellä ikuisuuden. Sitten Casemiro Salee näistä vahvin, varmistetaan nyt vielä, mutta mä oon varma siitä, elikkä täältä 8, itse asiassa tää on kyllä aika vahva 86 myöskin, mutta Casemiro löytyy kuitenkin 92, niin kyllä se tän skaban vie. 70-63, joo, ei riitä. Tots Casemiro, tervetuloa jengiin, tervetuloa avaukseen. Toi on tota noin niin, -1 itse asiassa. Mutta tässä on nää prassingit, se on silti vähän. Okei, laitetaan koke sit. Se on tossa +2, mutta heitetään koke tonne. Pidetään nyt tälleen toistaiseksi. Ja uutta pelaajaa, Kroos, Ribery. Nyt on aika vaikea, se on kukaan vahvinnais. Mä heitän silti, mä vaikkaan, että se on Kroos. Inform Kroos, tsiikataan. Kroosilta löytyy 76 strength, 72 Riberyllä, sit on 74 ja oikein meni. Toni Kroos on vahvin, lisää Realia. Eli Realia ei oikeasti selkeästi vahvoja ainakin FIFAssa, että tehdään sitten tolleen, se on +11. Nyt saatiin kunnon kemiboostitkin haltuun. Kyllä, kiitos. Ja sitten Alexis Sanchez ja Morata. Näistä vahvin on Tots Sala. Se normikortti, mikä käyttämään vahva, mutta Tots Sala on vahva, sen mä tiedän. Tsiikataan jälleen kerran. Sanchez 74, 86 Morattalla, mutta Salahilla on, Salah on 85, ai vitsit, yhdellä häviää Morattalle valitettavasti. Tämä on huikea kortti, mutta ei päästä tänne meidän draftiin ainakaan vielä tässä näin. Eli Moratta, pakko valita. No siinä on linkki ainakin Tureen, se nostaa meidän kemiä 6:lla. Joo, mä otan ton kemiboosti haltuun. Mut silti, toi Salah olisi kelvannut täältä sitten. En tiedä, veikataan Benattia, kuitenkin se on noissa topparia tuolla semivahva kaiketi. Eli Benattian strength on jo 89, easy peasy, Benattia tulee sieltä kotiin, otetaan se tohon, sama kemi, mutta kuitenkin parempi toppari. Ja vielä 5 valintaa valitsematta, tähän tuota hyvää Mertensisto, okei, täältä vahvin on, mä veikkaan, että se on toi Medun Janin. Mä toivon Modricia, mutta mä en usko millään, eli Medun Janin strength on 80, joo. Modricin 69, joo, eli tää on pakko valita. Modric olisi ollut kyllä niin ideaali linkkaamaan Casemiro ja Kroosia vieläpä eteenpäin, mutta joo, pakko valita toi, otetaan se tonne, ihan vaan koska
Miksipäs ei. Ja uutta hopea, okei. Otetaan, otetaan hopeakin twisti. Mä mietin silmät kiinni, mutta nää. Pidetään nyt twisti tässäkin. Veikkaan, että vahvin näistä on vaikkapa Barnes, koska korkein physical, okei. En mä näistä tiedä sen enempää. Ja se ei ole vahvin, itse asiassa vahvin näistä on oikeesti Samu Dio. No tervetuloa Samu tiimiin. Kolmanneksi viikon valinta. Asensio, Almeida, Talisca. Talisca on sale. Veikkaa, että Talisca on vahvin. En ole varma, mutta tsiikataan. 6-3, 8-2 Almeidalla, okei, aika decent. Talisca häviää ja voittaa. Tässä toi, ei mä tiedä, että Almeida on näinkin vahva. Mutta okei, selvä peli. Fair enough. Ja sitten lähtee jo toka vika valinta. Come on, vielä jotain parempaa. Aika heikkoja. Vahvin näistä on tää venäläinen kaveri, tää Eschenko. Elikkä sen strength on vaan 6-7. Tuskin on vahvin sitten, vai onko sittenkin? Se on jaetulla itse asiassa, jaetulla tämän kanssa. Täällä on 7-3 fysikaalia, tuolla on 7-2, ehkä portu valitaan. Okei, se on lalika hyökkääjä. Paljonko se, nostaako se kemia täällä ylipäätänsä? Ei, se laskee itse asiassa ainakin vielä. Okei, ei siinä, vika valinta. Ei ainakaan hopeot tuskin, mutta mikä se on sitten? Se on sellainen kuin varmaan, mikä mahtaa olla Pizarron strength? Kohta se nähdään. Mä veikkaan, että Pizarron noista vahvin. Janmaatkin voi olla lähellä ainakin. Janmaatin strength on 7-5. Okei. Mä veikkaan, että Pizarro vie kuitenkin. Eli 80, joo, kyllä. Eli vikat vaan, että reservipalat oli tosi nihkeitä. Kattokaa nyt, mitä tänne tuli niinku. Tänne tuli tota noin, niin Samu Dio, Almeida, Portu, Pizarro. Sitten tuli myöskin tämä kaveri, tää Medun Janin. Okei, mutta tämmönen draft kuitenkin, vahvin food drafti ja ei pitänyt ottaa vielä manageria, mutta tuli otettua. No ihan sama, tää sit mikä boostaa eniten, ei ole mitään twistejä, kun ei noilla kuitenkaan strengthiäkään. Eli Laliga boostaa +4, kyllä kiitos, varmaankin, joo. Eli otetaan Laliga, manageri Antonio Ardabal tosta noin. Se katsotaan vielä, mikä on niinku avauksen heikoin pela, heikoin lenkki, kirjaimellisesti niinku. Elikkä mä veikkaan, että se on toi, tai taitaa olla koke, mutta mä vielä varmistan, elikkä Rolle 9, ei tonne, minne me nyt hypättiin? Ei, tänne päin, okei. Elikkä nyt sit vaan tonne attributes takaisin. Se on kuitenkin salee koke. Se koke oli 7, tää ei nyt oikein me, ihan sama, koke on heikoin 7-5, mä tiedän sen jo valmiiksi, en mä tarkista sen enempää. Sori sähläyksestä, vielä pistetään penkkiä pikkusen kuntoon. Tarvitaanko me näistä mitään? Nää. Penkiltä löytyy Ikari, se on niinku class-pelaaja. Ysil menettelee, mut muuten penkki aika roskaa. Niinku, miksei olis, kun twistillä tehdään. Mites jos mä vaihdan noita, se on sama kemi. Okei. Jos mä vaihdan noita ja noita. Okei, ei. Jos laittaa tonne ton iturraspen. Mites tässä? Ei, kiitos. Hetkinen, verratkaa. Jos mä otan tolleen ja noin. Ja nyt iturraspe. Se on edelleen miinusta. Ja totta kai mä haluan pitää mieluummin turen avauksessa. Joo, mennään tällä. Elikkä iturraspe olisi tuolla topparina. Onko se siinä lisäkemiä? Ei, eikä se olisi muutenkaan fiksu. Eli joo, tavoitteena on pitää hauskaa. Niin kuin, en ota mitään niin kuin paineita voitosta, mutta yritän parhaani kuitenkin silti. Mä opetan instructionit kuntoon. Elikkä laitapakit stay back while attacking. Sitten CM stay back niin ikään. Ja tota, Cammy stay forward, hyökkäät get behind the press backline. Mä muuten vaihdan in-game Turen Cammyksi, otan Kroosin CMksi. Niin monsteri Ture, kokeillaan miten se toimii Camminä. Kuitenkin statseja löytyy, niin saa nähdä. Voi olla toppi tai voi olla floppi, en tiedä. Joka tapauksessa seuraavaksi lähdetään tsiikaamaan, että mitä niissä peleissä tai ehkä vaan pelissä oikein käy. Ja päivän ehkä vastustantu siis tässä oli 4-3-5 variaation koottu tiimi. Oli Prime Diniua, Prime Andria, sitten oli Tot Salah ja Toti Kevinia. Parehon normikortti, Rakitic ja Marcelo Fof, Tots Kodia, Pique, Ter Stegen ja RPN, Kyle Walkerin, OTV, 193 rated tiimi, tosi kova jengi. Mutta toisaalta ei melkein mikään heikko drafti ollut, nimenomaan heikko, kun oli kerran vahvin food drafti kyseessä. Niin tota noin, niin oli meillä kentällä poveria ja totta kai Ronaldo on se ykköstähti hyökkäykseen. Mä tein heti alkuun pari vaihtoa, että tota noin, niin voisinko mä laitoin Turen Camiksi. Ja mun keskikenttä lopetin sen niinku Kroos oli Camin, Casemiro vasen CM, Koke keskellä ja Ture oikealla, Fof Ture. Ihan vaan Camin takia, mut sit in-games oli silleen, että Kroos oli vasen CM, Ture Camin, Casemiro keskellä, koska se on niinku kaikkein puolustava, Koke oikeassa CM, sillä se toimi myöskin hyvin. Ja mä supasin myöskin OTV Morattan heti pois, koska vaikka se onkin varmaan ihan ok hyökkää, niin silti mä oikeesti otan Tots Ikari sen verran, se kuitenkin on nyky 90 pace ja hyvä shooting, hyvä dribbling ja näin poispäin. Että tota, päätin kuitenkin supata Ikarisen niinku rollen kaveriksi heti alkuun ja
Mistä muita vaihtoehtoja hirveästi tehnytkään, että Scream 9 käytiin vissiin kerran ja jotain Pistsekkeä tai Svenssonia tai vastaavia. Ei vaan tullut käytettyä, kun mulla on niin RP-nä Fof Valencia. Miksi mä supaisin jotain Pistsekkeä tilalle? Vastaus on en minkään takia. Ja vaikka meillä olikin kova tiimi vastassa, tämä kapelo on erittäin helppo, että niin kuin tässä jo 6 ollaan niin kuin tota noin, niin tehdään, että joo, tää oli easy peasy. Tästä sit vielä kunnolla suetataankin niinku näitä kohta vähän nöyryyttävästikin. Mä vielä tossa niinku lähet chippailemaan, en mä tiedä miksi, mutta toisaalta miksei. Toiset luovuttaakin 7-0 tilanteessa, että joo, GG, easy peasy oli tää eka matsi. Että liian vahva drafti oli meillä vaan verrattuna vastustajan tiimi. Edetään tokalle kierrokselle, päivän toinen vastustajamme saapuukin sitten tota noin niin täältä näin, eli sieltä löytyypi. Kunhan se nyt vaan tulisi tässä, niin 4-4-2 toinen variaatio formana on, ja sitten on toi PTG Firmino, 97 Hazard, sitten on Tots Kevin, Kante laidassa, okei, no Kevin Post ihan ok, kyllä mä ymmärrän tuon, varmaan tekin Inke vaihtelee vähän eri tavalla, mutta kuitenkin Matitsia pohjalla, ja sitten Sanchez, LB-tä en tiedä, joku Kööpenhaminan LB, en nimeä tiedä, sitten on Dyer, Sanchez, Spursin, toppari 2, Fof Valencia sekä Veskana, check. Ihan jees tiimi, paitsi että mihin toi kaatuu vähän toi LB-valinta, että muuten olisi ollut varmaan fulke, missä olisi valioliiga LB. Tuolla oli kuitenkin paljon spessukorttia valioliikasta ja näin. Mutta harmittavasti LB sitten 40 joku random kaveri. Mutta tämä peli alkaa myöskin hyvin niin kuin eka pelikin, mutta ei ollut niin helppo, että alkuun tuli maalla vaikka muilla, että toskin rollechip vähän kaunisti checkin yli. Tuo jotenkin hieno toi animaatio, mä tykkään toskin check liukuu ja rollechippaa just ennen täydellisesti niin kuin sieltä yli. Ja pallo verkon perukoille 2-0. Sitten 3-0 maalia, Ture tekee liikettä, pelataan sitten vapaaksi läpi ja siitä sitten vaan voimalla vasempaan yläpörsään. Numero 1, Ture on 1. Se oli kyllä tosi kova kortti tässä, että niin kuin Fofi ja Ture, mitäköhän mahtaa maksaa, ei oo mitään käryä, mutta kohta meillä on käryä. Ja varmaankin täytyy, että mä tsiikaan Futbinista, että mitä Ture maksaa tätä kuvattaessa. Tuskin tuun ostamaan, en mä sitä mahdottomaa pidä, mutta nyt on muitakin targetteja, mutta Fof Ture kuitenkin on 219k PS4 ja 180k Xbox Oneilla. Ei mitenkään kauhean paha, 200k about molemmilla konsoleilla. 20k sinne sun tänne, mutta siis kuitenkin suhteessa ton korttiin kuitenkin tuolta löytyypi niinku statsien puolesta. 83 pace, 92 shooting, 91 passing, 95 physical, tosi fyysinen, niinku sen kyllä huomas tässä ja 89 defending, 88 dribbling, mutta toisaalta toki eri liigan pelaa, mutta kuitenkin vaikka Tots Goretzka, joka kuitenkin on mielestäni parempi kuin tää Ture. Se on niinku ehkä tyylin peli parasta tai ihan parhaita. Sekin on, se on jopa sama hinta kuin Ture, noin 200 myöskin molemmilla konsoleilla. Ja siihen verrattuna ei toi Ture nyt niin halpaa, mutta sit taas valioliiga jengi käyttää enemmän kuin Bundesliga, joten sitäkin pitää totta kai suhteuttaa siihen hintaan ja näin. Eli mä johin 4-0 tätä päälle, mä päästiin tuon 4-4 tasoihin niinku aivan katastrofi, mutta luojan kiitos. Mä sit ryhdistäydyn kasaan itteni ja rolle iskee 5-4 ja näistä päätetäänkin tää peli, huhhuh. Olipa muuta huonosti puolustettu peli, että niinku alkuun johdettiin ylivoimaisesti, mutta sit toi vaan tuli tasoihin. Mut hoidin hommani kotiin, en tiedä voiko sanoa kunnialla, mutta kuitenkin riittävän hyvin ja 5-4 voitto sitten tästäkin matsista tuleepi. Kyllä, edetään välierää ja välierävastustajamme saapuu pikkuhiljaa sitten tuolta näyttöjemme eteen. Sieltä se on 4-1-4-1 Hazardia R9 Prime. Sitä ei tule hirveän draftissa vastaan, mutta nyt tulee, se on kyllä pelottavan hyvä hyökkääjä. Sitten on Cuadrado, Toty Kanté, Fof Kevin ja Inform Pogba, Nacho Monreal, Walker, Umtiti, Alexandro sekä Cech. 192 full drafti, pari pelaajaa offke, mutta kuitenkin Team Kemi 100, kova tiimi siis. Mutta eipä se rolleen pysäytä, Ronaldo iskee, kun peliä palattu 10 minuuttia, niin 1-0. 1-0 tosissaankin ja sitten sen jälkeen kulma potkusta, Rolle ja Icardi Juani ja 2-0. Tätä tiimiä ei vaan pysäytä oikein kukaan, kun tää vaan niinku painaa voimalla läpi kaikista esteistä. Toi kuitenkin kaventaa 2-1, kun peliä pelattu vajaa 70 minuuttia, R9, se on valika. Mä en tiedä, mitä mä sähdin tossa niinku mun toppareilla. Mun topparit on ehkä mitkään mitkä mulla oli toppareina, mä tsiikaan tosta nopee. Mulla oli toppareina, no joo, Benatia ja De Ligt, on mitään linkkejä, niin ei se mikään ideaali ollut missään. Tuo mun alakerta, niinku topparit ja Veska, Buffon, De Ligt ja Benatia, ei mitään linkkejä missään. Mut sit huolimatta voitetaan myöskin tää peli. 3-1 päättyy, tää edetään Foodraft-finaaliin vahvimmalla Foodraftilla. Onko tästä sitten koko draftin voittajaksi? Voitettiin myöskin viime drafti, tulko tästä toinen draftiputka, mä totta kai tiiän sä tänne myöskin kohta. Kuitenkin, finaalissa tulee kova tiimi vastaan. Tosin Kemi on vähän niin ja näin, mutta niin oli kyllä mullakin. Eli tuolla on kuitenkin Prime Hulitti ja Toty Messi ja Tots Neymar ja Eriks ja Dele Alin Totsit, Rakitic, Ramos, Azpilicueta, Hummels,
Augustinsson sekä Ter Stegen. Mitä toi muuten vaan 84 meni? Niinku, okei, on tuolla paljon niinku pelaajassa selkeästi ofke, mutta silti. Luulisin, että olisi joku lähempänä 90, 84 kostoikin aika matalalta sinänsä. Mikä mun kemi oli itse asiassa? Mun kemi oli 82, eli melkein yhtä vaan mulla oli kuitenkin twistillä. Et tästä muuten skipataankin paljon, että me mennään eka johtoon Morattaa, ennen kuin ehti tulee vaihtoehto, niin isketaan teksi 1-0. Ja tää drafti ja tää finaali päättyy meikäläisen 9-1 voittoon. Kyllä, eli toisin sanoen vahvin food drafti on myöskin vahvin kentällä peliotteessa puolesta, eli täältä sitten vielä viimeisen maalin iskeepi. Jaja Ture, vaan ei iskekä, vaan Icardi chippaa tyhjiin näin ollen. Hyvää yötä, sieltä tulee paussipyyntö ja luovutusvoitto myöskin sitten ton jälkeen. Toivottavasti, että hei, 9-1 tilanne, ehkä toi ei kuitenkaan comebackia, että joo. Parempi myöhään kuin milloinkaan luovuttaa kuitenkin, ja näin ollen saatiin tää drafti paketti. Hei, me ollaan toista kertaa putkeen voittaa, 111 food draft voitto mulla yhteis niinku koko drafti, ei tietysti niinku pelejä. Mut siis joo, hyvin meni, twistillä ja voitto. Tää on aina niinku yhtä makeeta, että on sellainen spessumpaa voitto kuitenkin twistillä kuin ilman twistiä. Joka tapauksessa lähetän avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen food draft sitten tällä kertaa, pelit meni hyvin, tuossa on in-game, ja näytän vielä nopeata, että tiimi oli tällä, että niinku rolle oli tuolla. Sitten mä vaihdoin Kroosin noin ja noin ja noin ja sitten vielä tänne Icardi Morattan tilalle. Niin tässä oli niinku meidän tiimi in-game ja koko draftin voitto. Ei ollut mitään paineita, mutta ehkä se oli hyvä ilman paineita. Niin otettiin sitten voitto kotiin ja kyllähän se maistuu. Tästä vielä palkinnot. Nää on ehkä vähän tylsiä, paitsi jos tuis coins, se olisi niinku kiva juttu. Katsotaan Megapack ja Premium Code Playersi. Okei, otetaan vastaan. Harmeavat paketeissa ei oikein ole mitään, niin tuskin tuot tulee myöskään mitään älyttömän spessoa. Mutta katsotaan nyt kuitenkin. Eli kaikana Premium Code Playersi, missä se on. Se on tuolla noin. Tästä lähtee, tuleeko tauluja kenties. Kai taulut sentään on täällä. Ei ole itse asiassa. No Megapackista on pakko tulla taulut kuitenkin, en mä niinku ilman tauluja jää silti, niinku mä voitan draftin pakko jotain tulla, kun tää tulee Gonzalo Castro uudessa jengissään Stuttgartissa El Shaarawy 8 ja niinku aika köyhää settiä, pari hopeajannua, voidaan tosta pikapikaa chiikaa, mutta tääkin on Puolan liikaa, niin itse asiassa kokeillaan myydä, en mä tiedä onko täällä kysyntää, mutta kokeillaan nyt pirruuttaen, että voimme totta kai ottaa coinsit täältä jos myy ja sit tossa on Kolumbia liikaa. Restrepo, okei, okay. Tsiikataan pika, ja joo, täimy, okei. Okay. No klubi vaan sitten noin ja noin duplicated tosta transfer-listalle, kyllä, ja sitten vielä Megapackin kimppuun. Come on, ei, Megapackista jotain parempaa, olisiko vaikkapa se taulupelaaja nyt, olisi ihan suotavaa miestä, niin ikoni tai informi tai, tää tulee taulu, joo, okei, okay. Kukas se on normi kulta vissiin, joo. Elikkä, onko Messi, onko Rolle, onko mitään, Ranska, LM, Ribery, Martial, Anthony Martial, 83 overall, ei mikään hirveän special one sinänsä, mutta otetaan nyt vastaan kuitenkin. Joo, tällainen draft tällä kertaa. Twisti oli aika jees, koottiin hyvä drafti suhteessa twistiin ainakin. Niin kuin, ainakin en tiedä, oliko se hyvä drafti niin kuin paperilla, mutta joo, Martial myy 5. Okei, myydään se tosta. En mä tuolla mitään tee, mulla on se futisvoittaja Martial kuitenkin. Niin toi myyntiin, niin ainakin pelillisesti kuitenkin oli tarpeeksi, mutta ehkä mä vaan pelasin hyvin. Mä oon kuitenkin tottunut voittamaan drafteja, niin kyllä se huonommankin draftilla onnistuu. Aina välillä ainakin, okei. Discardaan tästä nämä turhat kamat pois, eli fitness kontraktit ja sun muut. Okei, sieltä tulee 5500 coinsa ja aika nätti, varsinkin toi 4000 coins-itemi, kyllä. Eli voittoa tästäkin, niin kuin totta kai pitääkin tulla, kun sä teet niin kuin draftin, siis sä voitat draftin, sitä piti sanoa. Totta kai sitä pitäisikin tehdä voittoa ja niin me vissiin tehdäänkin. Ihan vaan Martialin ja ton coinsibonuksien takia, totta kai match coins sun muut tulee vielä päälle. Tää ei myy juuri mitään, laitetaan noin vaan transfer-listalle, kyllä. Eli tämmönen food draft jakso tällä kertaa. Päätetään tää drafti näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Jos diikkasit, kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko food draft soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata, klikata. Seuraamaan myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!